Hei, sinä Ilveksen ystävä. Tiesitkö, että tämä syksy on kuljettanut uudet tuulensa myös Ilveksen verkkosivuille? Kotisivultamme löytyy nyt entistä runsaampi nippu ilvesmäistä sisältöä. Ilveksen jokaisen ottelun selostavan Radio Fan Tampereen tuoreet haastattelut ovat nyt kuunneltavissa aina myös Ilveksen ennakoissa ja raporteissa. Mitä kaukalon laidalla puhutaan ja millaisissa tunnelmissa aamujäällä luistellaan? Kaikki se selviää täältä. Ja kuten asiaan kuuluu, otteluraportit sisältävät tuttuun tapaan teksti- ja kuvamuotoiset koosteet sekä Telian tuottamat videot lehdistötilaisuudesta ja ottelukoosteesta. Toisinaan kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Tai sitten päinvastoin. Halusimme kehittää myös yrityspuolen sisältöä entistä ehommaksi. Olemme tuoneet mukaan 360 asteen kuvakulman visualisoimaan Hakametsän aitiopalveluita sekä jäähallin alakerrassa toimivan Ilves-klubin tarjontaa. Ja kuten arvata saattaa, ei tässäkään ole vielä kaikki. Ilveksen somekanavat elävät ympäri vuorokauden. Katso videoita, lue tarinoita ja lähde mukaan keskusteluun. Tämä kaikki on sinun. Mene ja seikkaile ilves.com.